Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa halusin vain sanoa sen verran, että etten ole minkään puolueen jäsen, enkä toistaiseksi oikein edes harkinnut minkään puolueen jäsen, että yritän tarkkailla asioita vähän niin kuin laajemmasta näkökulmasta. Ja se, että mä kommentoin Yhdysvaltoja, johtuu tietysti siitä, että USA on se keskeinen vaikuttaja koko maailmassa ja erityisesti läntisessä maailmassa. Ja kun mä oon ollut Yhdysvalloissa, mä oon tutustunut siihen ajattelumaailmaan, myöskin siihen propagandaan, mitä siellä esitetään, nähnyt molemmat puolet, miten demokraatit ajattelevat, mitä heille syötetään, mitä republikaanit ajattelevat, mitä heille tarjotaan. Ja tämä kokonainen ymmärtäminen, mitä siellä Yhdysvalloissa tapahtuu, minusta se ei ole mahdollista, jos ei ole ollut Yhdysvalloissa ja jos ei ole näiden eri ryhmien kanssa ollut tekemisissä. Nyt se asia, mikä minulla on mielessä tässä koko hommassa, on se, että kannatan perusarvoja niin Suomessa, Yhdysvalloissa kuin koko maailmassakin. Ja nämä perusarvot ovat ne, mikä minun mielestä ovat kaikkein tärkein asia. Ja sen takia mä kannatan ihmisiä, jotka kannattavat näitä perusarvoja. Se, että joku olisi täydellinen tai epätäydellinen, se ei ole se pointsi. Jos on ihminen, niin jokaisessa ihmisessä on huonoja ja hyviä puolia. Kysymys on se, että niitä huonoja puolia vastaan pitää yrittää taistella. Ja se kaikkein huonoin piirre on se, jos lähdetään rikkomaan perusarvoja, jos niin kuin radikaalisti yritetään rikkoa niitä asioita, jotka tekee ihmisestä tasapainoisen, onnellisen ja jotka liittyvät siihen kokonaan, siihen elämän hallintaan. Jos meillä ei ole tiettyjä perusarvoja, tiettyjä rajoja, miten me toimitaan, niin sen jälkeen me olemme tämmöisessä, sanotaanko, kaaoksessa. Voi olla hallittua kaaosta tai vähemmän hallittua kaaosta, mutta kaaos on ollut aina se pelottavin asia ihmiskunnan historiassa. Kaaoksen aiheuttamiseen on monia eri syitä, mutta yleensä siinä on valtapyrkimykset takana. Jokaisessa poliittisessakin liikkeessä on eri ryhmiä, on ääriryhmiä siellä ja täällä. Niillä kaikilla on omat tavoitteensa. Ja silloin kun puolue joutuu ääriryhmän käsiin tai se ääriryhmä pääsee vaikuttamaan, niin se on sille puolueelle todella huono asia. Näin ollen, kun mä katson tätä Yhdysvaltain tilannetta, niin mä näen, että nämä demokraatit, joista Robert F. Kennedy on pitkän linjan demokraatti, edelleenkin demokraattisen puolueen jäsen, ja minä arvostan häntä niin kuin kaikkia sellaisia demokraatteja, jotka kannattavat perusarvoja. Mutta niin kuin hän sanoo, tämä johto tässä demokraattisessa puolueessa, se on mennyt näiden ei-perusarvoja kannattavien ääriainesten mukaan. Ja tässä nyt monet muut, niin kuin Kennedykin, niin Harris on yksi näistä kaikkein ääri ihmisistä. Siellä senaatissa hän on äänestänyt joka kerta ihan niin jyrkkiä juttuja, että se on ihan pöyristyttävää. Hän on siis äärettömän radikaali, eikä hän ole muuttunut mihinkään siis ennen varapresidentiksi pääsyään. Hän johdonmukaisesti esitti tällaisia radikaaleja ajatuksia. Nyt kun hän on siellä erikoisjärjestelyillä presidenttiehdokkaana, niin tietysti hän on saanut sieltä johdosta, siis siellä Yhdysvaltain demokraattista puoluetta johtaa pieni eliitti, joka sitä pyörittää, ja ne ovat näitä raharikkaita. 100 tai 1000 rikkaimman joukossa Yhdysvalloissa on muutama republikaani, jotka ovat lähinnä öljybisneksensä mukana. Muut ovat melkein kaikki demokraatteja. Nämä rikkaat, niin kuin Robert Kennedy sanoi, että nämä rikkaat on kaapanneet lopullisesti tämän demokraattisen puolueen,
josta on tullut epädemokraattinen. Ja se on hyljännyt tavalliset duunarit ja tavalliset ihmiset. Ja niin kuin Robert Kennedy sanoi, niin republikaanit ovat nyt sitten Trumpin aikana profiloituneet työtä tekevien ja tavallisten ihmisten puolueeksi. Sitä varten Trump sinne kutsuttiin tämän T-kutsuliikkeen toimesta ja innostuttiin lähtemään mukaan, että hän toisi muutoksen, koska Trump ei kuulu siihen eliittiin, joka nyt Yhdysvaltoja on johtanut. Hänhän kieltäytyi presidenttinä menemästä mihinkään näihin niin sanottuihin tällaisiin, jota nyt pidetään tämmöisenä lähes tämmöisenä lahjus ja hyväntekeväys tämmöisenä kokouksina, jotka tätä eliitti sitten pyörittää, jotka on nyt sitten täyttä vauhtia ollut Bidenin ja Harrisin aikaan pyörimässä. Eli toisin sanoen niin kysymys on siitä, että republikaanit edustavat näitä perusarvoja, kannattavat niitä ja Trump kannattaa niitä myös. Ja riippumatta Trumpin persoonasta, mä en oikein ymmärrä, kun mä oon katsonut Trumpia lähes joka päivä monta tuntia, myöskin Harrisia ja muita. Eihän Trumpin käytöksessä ole mitään erikoista. Ei hän ole mitenkään radikaalimpi kuin Harris ja Walls tai nämä muut tai Biden. Ne käyttäytyy ihan yhtä julmasti. Trump vaan vastaa siihen. Mutta katsotaan, mitä tässä nyt tapahtuu, mutta todellakaan niin mun kantani siis on vaan, että kuka tahansa kannattaa perusarvoja ja toimii niiden puolesta. Olihan kuka tahansa, niin hän saa minun tukeni. Kiitos teille, kaikkea hyvää. Tilatkaa tämä kanava, kommentoikaa ja yläpeukkua voi näyttää ja jakakaa ja levittäkää tätäkin videota. Kiitos oikein paljon. Hei hei.